Vittu, sulla ei oo mitään elämää, sä pelaat CS. Sä pelat 6 vuotta ja sulla ei oo elämää. Ette saa vittu. Sulla ei oo pillua äidiltänsä. Turpa kiivammanen. Vittu ei jätkä saanut pillua äitiltänsä. Ok. Kuin vanhoa te ootte? Vittu mieti, vittu pedofiili. No ei kun mä vaan haluun kysyä, te ootte varmaan jotain 16-vuotiaita. Turpa kiinni vittu vammanen. Te ootte vittu 16-vuotiaita, te ootte vittu 5-vuotiaan tasolla. Vittu hommatkaa vittu elämä. Te ootte oikeesti vittu närsyttäviä. Miltä kyrpä tuntuu perseessä? Miltä kyrpä tuntuu perseessä? No vittu sä varmaan tiedät kun sä oot kokeillut. Vittu pedofiili. En mä tiedä, sä se saatu tietämään. Ai kysellä täällä pikkulasten ikä CS. No eikä vittu sais kysyä. Tekin vittu varmaan ootte kysynyt. Vittu paidari saatan. Vittu mä pistän teet kavereista, me soitan teille dossaa Haluatteko vittu dossaa teet vitu? Mä tein sitä poliisiaseksi vittu Saksaa vitun natsi. Mä teen teistä vittu rikosilmoituksesta ja kunnianloukkauksesta vittu tyhmä. Mä teen susta rikosilmoituksesta dosaa. Sulla on saatana mitään kunniaa vittu kun jätkä tonne YouTube-homo-oppina. Äijä haukkunut meitäkin saatana. Mäkin teen kunnianloukkauksia ilmoituksen siitä vittu kun äijä haukkunut. Turpaa kiinni vammasta. Turpa kiinni varmasti. Vittu kun mä nauran sulle niin paljon niin en mä pysty puhumaan vittu. Niin kun sä oot niin vittu 3-vuotias oikeesti. Joo, ihan hirveä koulutus. Kato nyt vitun nyt mitä vittua? Jos te ootte oikeesti vittu 16-vuotias, miksi te ootte 3-vuotiaan taso tai 5-vuotiaan taso? Te puhutte tuollaisia vittu vammaisia asioita, jostain vittu homopornoista, ketä vittu kiinnostaa kun homopornoista. Kutamaan äitiä. Eikö kestä kun meikä vittu sanoo noin, sä oot niin vittu vammanen äijä, että se jää vittu kun sulle vittu saa kaiken. naurata. Hei sinä kusipaa. Vittu turpa kiinni vittu vammanen helari saatana. Homma vittu ei homma tyttö. Vammanen. Ole sekasis saatana. Ja Funki on aivan saatana sekasis päästä. Ja Sherlock. No niin, ystävät vittu YouTube-videoissa nollaat vittu itses vittu tyhmä. En olaa saatana. Mulla on 5 miljoonaa kattojaa pornovideossa. No voi vittu, Joka mä ei teen sun ketään äitis kiinnosta. No selvä, mua ei kiinnosta sekään. Vitu äidin nussi.